oikea vastaus. Se on siis verkkoon tehtävä sisältö, niin se ei ole mainoksen pidempi muoto. Siellä voidaan onnistua hauskuudella totta kai, ja parhaat esimerkiksi TV-mainokset on hauskoja. Ja ne jää mieleen huumorilla, ja huumoria kukkii verkossa todella paljon. Mutta silti niin kun mä pitäisin nyrkkisääntönä sitä, että se ei ole TV-mainonnan pidempi muoto. Ja se on aiemminkin jatke, ja se on uusi mahdollisuus kertoa brändistä uusia puolia, uusia näkökulmia. Että on tulossa entistä merkittäväksi mittariksi se, että kuinka kauan ihmiset käyttää juuri sinun sisällöissä aikaa verkossa. Ja video on tässä ihan ylivoimainen tekijä. Että on monissa yhteyksissä nähty se, että video moninkertaistaa käytetyn ajan juuri sinun verkkosisällöissä. Sitten toisaalta se, että video on tällä hetkellä todennäköisempää, että se jaetaan. Ja silloin kun halutaan jakaa ja levittää sanomaa, niin video on siinä aika ylivertainen verkossa. Jakamisen kulttuuriin liittyy aika paljon kokemisen kulttuuri. Ja mä uskon, että tämmöinen niin kuin kokemisen ja sen niin kuin edelleen jakamisen kulttuuri niin kuin kasvaa. Se nähdään esimerkiksi nyt, vaikka nyt verkkovideoissa, niin siellä on hyvin isoja trendejä juurikin tämmöiset kokemukselliset videot, missä jaetaan vaikka vinkkejä siitä, että kuinka tämä asia suoritetaan tai kuinka joku yksinkertainenkin asia tehdään. Niin tämmöiset how-to-videot on iso trendi, ja sekin perustuu siihen, että jaetaan kokemus siitä, että näin onnistuin. Ja niitä katsotaan. Tämä niinku kokemuskulttuuri aiheuttaa sen, että ihmiset samaistuu kokemukseen ja haluaa jakaa sitä. Näin mä sen ehkä näkisin, että se on nyt se, mitä se on muutaman vuoden päästä, niin on äärimmäisen hyvä kysymys.